Tervehdykset vaan jälleen kerran kaikille. Pari välipäivää Megamaneista on ollut tässä, joten eiköhän pistetä taas jälleen kerran rattaat pyörimään. Kuutososa seuraavana vuorossa. Kyseessähän on nyt sitten virallisesti NESin viimeinen Megamani tässä alkuperäisessä sarjassa. 93 vuonna julkaistu peli. Kuukausi taisi olla olisiko ollut lokaa vai marraskuu, kun tämä on. Japanissa julkaistiin 93, mutta sitten muualla maassa sitten vasta 94 vuoden puolella. Mikä käytännössä siis tarkoittaa sitä, että Jenkkien puolellakin niin Mega Man X oli jo SNESin puolella sitten julkaistu ennen kuin tämä löysi englanninkielisenä versiona muualle maahan. Tämä fakta ja kaikki muukin sitten ynnätään yhteen, niin voi jo ymmärtää, minkä takia, että kutonen nyt sitten ei enää niin hirveen suosittu ollutkaan. Kuitenkin oli viimeisiä vuosia, kun enää Nintendon puolelle pelejä tuli. Elikkä siis 94 vuonna, tais muistaakseni viimeiset viralliset NESin pelit tulla. Olisiko se oli joku 8-9-10 kappaletta enää lisensoituja pelejä tullut, joista Warriors Woods taisi olla viimeinen. Viimeinen lisensoitu peli. Sen jälkeen tietysti tuli jotain pienempiä julkaisua myöhemminkin, mutta ei puhuta niistä nyt, vaan puhutaan Mega Man 6:sta. Onko mulla mitään kummempaa juttua tästä sanottavana? No oikeastaan kaikki mahdollinen tulee jälkeenpäin mieleen. Ennen kuin mainitsen, mistä mä lähden liikkeelle, niin mainittakoon, että Mega Man 6:ssa oli nyt sitten tämmönen lukija kisa, oliko Nintendo lähdessä vai missä, vai mitä kautta järjestettiin, mutta oli kuitenkin kilpailu näiden robotmastereiden suunnittelua, ja jenkit sai sitten kaksi niistä noista omista ehdotuksistaan lävitse. Nyt mä en tarkastanut kyllä mistään, mitkä ne kaksi oli, mutta mulla oli käsitys, että oli Windman ja Nightman oli ne kaksi. Korjatkaa mut, jos mä oon väärässä, mutta tämmönen käsitys oli, että nämä kaksi oli jenkkien suunnittelemia. Loput oli sitten Japanin mantereilta. Mutta sama menetelmä kuin mitä meillä on useammassa muussakin ollut. Vedetään tänään kaksi, huomenna kolme ja ylihuomenna kolme robotmasteriä. Aloitusvaihtoehot oikeastaan kaksi on ylitse muitten, Plantman ja Windman. Niistä jommasta kummasta suosittelisin lähtemään liikenteeseen, mutta jos haastetta haluaa, niin voihan siitä jonkun toisenkin ottaa. Mutta Plantman on se, mistä minä yleensä aloittelen. Kentän aloitusruutukin vähän erilainen, pistäkähän nuo tiedot mieleen korkeuksista ja pituuksista, ne on erittäin hyödyllisiä. Niitä voi käyttää muun muassa ei mihinkään tarkoitukseen. No, kunhan nyt jotain numeroita heittelevät ruudulle, niin se taisi riittää sitten. Yksi syy, minkä takia mä kans Plantmanista yleensä aloitan, johtuu siitä, että tää on mun inhokkikenttä koko pelissä, niin haluan se alta pois nopeesti. Tän pystyy Megaboosterilla vetämään hyvin, ja tästä saa sitten yhden Rushin osan käyttöön, se joka on erittäin hyödyllinen. Weapon screen nyt tässä ruudulla. Tuolla ylhäällä on ihan tarkoituksella tuo Mega Man tollain normaalina. Siihen tulee meille tosiaan ne kaksi Rushin adapteria sitten myöhemmässä vaiheessa, joista toinen tulee tästä kentästä ja toinen tulee muistaakseni Windmanin kentästä, joka voitaisiin itse asiassa kyllä hoitaa vaikka seuraavaksi. Mä ajattelin, että mä olisin mennyt ihan varsinaisessa viikennysjärjestyksessä, mutta mä en mene kyllä varmaan hoitamaan sitten tuon Windmanin seuraavaksi, vaikka ei tämä Plantmanin ase siihen olekaan se oikea weaknessi. Plantmanin kenttä on kyllä ihan nätti sinänsä. Huomaa, että pitkälle ollaan päästy eteenpäin, vaikka konsoli ei olekaan vaihtunut. Muistellaan vielä niitä maisemia, mitä meillä oli tuossa Mega Man 1:ssä, kun siinä oli ihan yksiväriset taustat. Nyt kun mä mainitsin tämän äänen, niin ei tässä kohtaa tietysti ole mitään taustia, mutta hienoja kyllä noin puutaustat, mitä on tuolla tästä, kun mennään vähän eteenpäinkin. Kyllähän mä siinä viitoskentä, kun viitos Mega Manin aikanakin mainitsin, että rupeaa
tässä vaiheessa konsolista olemaan kaikki irti. Mutta kyllä tämä ihan nätiltä vielä näyttää. Tässä kohtaa Plantmanin kenttää kannattaa pikkusen varoa tuota hyppäämistä jälleen kerran. Mä mainitsin, että ei ole kovinkaan terveellistä hypätä tämmöistä rotkoja yli, koska sieltä saattaa ties mitä vihollisia vastaan tulla. Mä otan kyllä erittäin paljon vahinkoa tässä, mutta mä en varmaan Plantmania varten ihan mahdottomasti tarvitse. Nuo oli itse asiassa nuo kukissa olevat keskipisteet, oli energiapalluroita. Ihan jännä pieni yksityiskohta. Mutta tässä kohtaa mulla yleensä tulee turhia kuolemia. Toivottavasti nyt ei tähän videoon tuu, ainakin yritän mennä sen verran varovaisesti. Eikä tämä ollut vielä se inhottavin kohta. Tämä on niitä inhottavimpia kohtia, kun pitäisi jotenkin ajoittaa nuo boosterin sotit noihin tykkeihin, mitkä on kivasti hyppii tuolla myöskin. Sieltä vielä yksi piraaja tulee ylös. Niistä tosiaan helposti putoaa tuonne veteen saman tien, se on sitten kerrasta pelipoikki, vaikka kuinka olisi helttiä jäljellä. Mutta Plantman. Taktiikka mulla tähän on, omistetaan tämä vasen nurkkaus täältä näin. Tää ei nyt ihan mihinkään täysin skriptattuun tämmöseen patterniin lukittaudu tässä, mutta tässä pystyy aika hyvin arvaamaan, mitä se tekee, kun pysyy täällä vasemmassa kulmassa. Se aina hypyn jälkeen nimittäin tuo suojakenttä se viskaisee pois, ja jos mä saan sen täällä se viskasemaan, niin hyvää tulee. Mutta se menee tosiaan aika hyvin megaboosterillakin sen jälkeen, kun sen turvallisen vasemman nurkan tuolta itsellensä varaa. Ihan nätti on Mega Man 6:n tämä weapon screenikin. Tää on jopa kivasti näyttää jälleen kerran, mitenkä nuo aseet toimii, mistä on kovasti hyötyä, kun ensimmäistä kertaa peliä pelailee. Siitä tosiaan Plant Barrier meille ja sitten tuo Rust Jet Adapteri. Oikea suunta tästä eteenpäin nyt sitten olisi tänne Tomahawk Manin kenttään. Siihen olisi toi weakness sopii siihen, mutta mä en mene sinne kahdesta syystä. Toinen on se, että kuten tiedätte, niin mä en oikein tykkää noista suojakentistä. Mä en tykkää niin lähelle bosseja mennä, että mä käyttäisin niitä. Ja toisekseen, no oikeastaan no toinen syy oli nimenomaan se, kun Windmanista taisi nyt saada sit sen toisen RAS-adapterin, mikähän se oli se lyhene siihen, kuin power adapteri, joku tämmönen. Mutta hoidetaan se Windmanin kenttä nyt sitten alta pois, niin päästään kikkailemaan noitten adapterien kanssa sitten. Ja se on oikeastaan se syy, minkä takia mä kutosesta tykkään niin kovasti. Monet pitää kutosta on niin kuluneena juttuna, ja kyllä mä sen ymmärrän, kun on jo 6 aika lailla samanlaista peliä yhdellä konsolilla. Tosin kyllähän me sitä nykyaikanakin nähdään, että kyllähän samaan pelin voi julkaista vaikka kuinka monta kertaa ja ihmiset se ostaa. Sen enempää pelisarjoja mainitsematta, kun kuitenkin itse ihan samaan syntiin kompastelen aina vähän väliä, niin ei tarvi siitä mainita se enempää, mutta tosiaan se, minkä takia kutonen nyt yrittää mun mielestä niin kovasti olla alkuperäinen, ja näytetään tuon nyt ihan kunnolla tuo animaatio tuosta Rustsetin adapterista. Elikkä nyt se ei enää Rustsetti toimi tämmösenä omana yksikkönään, vaan tuo Rust liittyy nyt sitten tähän Mega Manin armoriin ihan varsinaisesti, mikä mun mielestä tätä etenemistä monipuolista ja oikeastaan helpottaakin. Se, minkä takia mä tätä Rustsetia tykkään käyttää, niin täällä pystyy nyt sitten näitä hyppyjä vetämään aika pitkiksi ja pystyy aika hyvin väistelemäänkin sitten semmosia vihollisia, mittenkä kanssa ei välttämättä halua jäädä kikkailemaan enemmiksi ajoiksi. Tuossa kohtaa älkää hypätkö, että lennätte tuonne piikkeihin muuten aika iloisesti. Mutta täällä on niin paljon erilaisia käyttötarkoituksia. Tosiaan on siis yksi ja samahan käyttötarkoitus tällä on, että mennään ja kierretään yläkautta ongelmakohdat, mutta tota pystyy käyttämään tosiaan bossifighteissakin ihan hyvin. Pystyy muuten hankala väestösiä
kohtia kiertämään. Muutenkin, kuten on kaikista muista peleistä oppinut, niin lisää mobilitya saa itsellensä, niin se on, sillä pääsee todella pitkälle. Ja sitten taas, kun saadaan se toinen armori, niin se on sitten toinen hyvä nyrkkisääntö, että kun kovaa vahinkoa tekee, niin pystyy muut mekaniikat unohtamaan. No itse asiassa ihan mihinkä tahansa peliin liittyy, niin erittäin hyviä neuvoja. Seuraavassa ruudussa älkää hätiköitkö enempää, jääkää tähän pieneen kulmaukseen, saa tuon iso hyppelevä otuksen pois, jota aina on vähän erinäköinen tietyissä peleissä, mutta sama käyttötarkoitus niillä on, että hyppiä tekee kovaa vahinkoa, jos niiden alle jää. Turbiinien kanssa tosiaan pikkusen varovaisuutta, ettei lentele sitten ihan minne sattuu, niin kuin näin nimenomaan. Mä ajattelin, että se ei noin korkealle nosta meitä, mutta niinhän se näköjään tekikin. No, otetaan se turha kuolema tähän väliin jo alta pois, niin ei sitten tarvi jälleen kerran hikoilla myöhemmässä vaiheessa. Virheiden tekeminen on mielestäni sallittua. Suorastaan tuo ylimääräistä karismaa näihin videoihin. Aika paljon joudutaan kyllä nyt kiertämään takaisinpäin, mutta ei voi sille mitään. Rastsetti kun on käytössä tää adapteri, niin tuota slidea ei voi sitten käyttää. Se kannattaa pitää mielessään. Se olisi ehkä vähän liiankin vahva ollut, jos sekin olisi ollut samanaikaisesti. Toinen heikkous siinä sitten tosiaan, että ei pysty tuota megapusteria lataamaan ollenkaan. Kivahan se tietysti olisi, jos pystyisi, mutta jos ne pystyisi ne molemmat tekemään, niin sitten ei enää tällä perusmekamanilla olisi mitään käyttöä, niin periaatteessa tää on nyt sitten ihan kolmas semmonen käyttötarkoituskin nimenomaan tälle vanhalle tutulle mekamanille, ettei ei pelkkä huomio kiinnity sitten noihin uusiin omituisuuksiin. Koitetaanpas nyt selvitä tästä vähän fiksummin. Haluaisin vaan mennä tuosta ohitse, enkä jäädä tappelemaan. Ei haittaa, vaikka sinä vähän osumaa ottaisikin, kun täältä vielä löytyy yksi isompi energiatankki. En suosittele ehkä Rastsettia tähän bossiin. Ei ole mitään semmoista, mitä tarvitsisi väistää niin korkealle, että siitä olisi mitään hyötyä. Muutenkin on tästä ladatusta boosterin sotista niin paljon enemmän apua tätä bossia varten. Mutta ei tää ole varsinaisesti niinkään väärin, että me täältä aloitettiin, koska tää on ihan helppo bossi myös ilman tämän weaknessiäkään. Oikeastaan kolme pointtia, mitä tässä fightissa pitää muistaa. Imee itteensä kohti, niin kuin pari muutakin bossia on tähän mennessä jo historiassa ollut, Magnetman ja Dustman ja nyt tämä. Sitten se vaihtaa aina välillä puolta vasemmalta reunalta oikealle ja toisinpäin. Silloin kannattaa slaidata sitten itse sinne vapautuvalle puolelle. Ja sitten tuo se itse hyökkäys on tuommoinen kaksi. Mitähän kummaa mä niitä kutsusinkaan. Mikähän katsotaan, E-Stormi oli toi nimi. Okei, no ei sitä ollut mitään apua mulle, mutta hetkinen, eihän me muuten täältä saatukaan mitään Rushin poweria. Kohan joku yritti jo siellä korjata mua aikaisemmin. No tuli pahan vedettyä nyt tämäkin sitten kuitenkin. Mutta se mitä piti sanoa siitä itse bossista tosiaan, niin sen pystyy se hyökkäyksen väistämään ihan tuolla hypyllä vaan kun ajoittaa sen hyvin. Joten ei siinä se isompia ongelmia ole. Mutta, olisiko se muuten ollut Flamemani sitten, josta sen sai sen powerin. Okei, sit mä muutan pikkasen tätä mun systeemiä. Itse asiassa mä oon vetänytkin tää aikanaan sillä, että mä yleensä oon mennyt justiin Windmani ekaa ja sitten Flameman, Blizzardmani ja JNE, mutta. Joo, vedetään huomenna nyt sitten pikkunen kiertoreitti, eli huomenna vedetään Flameman seuraavaksi. Siitä mennään sitten Blizzardmani ja hetkinen, mihinkään me Blizzardmanista muuten mennään, koska se olisi Plantmani weaknessi ollut. Ehkä me mennään sitten Tomahawkmaniin, kun mä sitä jo lupailin. Vedetään ne kolme huomenna. Malttakahan mielenne siihen asti. Megamanit jatkuu seuraavana päivänä taas normaalin tahtiin. Näkemisiin kuitenkin tältä erää.